No niin. Tervetuloa seuraamaan V-Logia. Jaahas. Tänään mä en tee mitään erikoista. Mä en kerro teille tarinaa. Ja yritän olla liukastumatta lentämät selälläni niin tässä saatanan pihassa. Minkä joku persereikä on jättänyt toi hiekottamatta. Se persereikä olen minä. Siihen syynsä, miksi mä en oo hiekottanut, mulle on hiekkaa. Ja toi. Joo. Mä tossa sitten, mulla oli vähän pitkä ehto tuossa eilen. Mä katsoin, että en rikkonut toi jotain. Kävi tämmönen juttu. En tiedä, tunnetteko aluetta, mutta päätin siinä sitten emännän kanssa, kun meillä oli sellainen niin sanottu vanhempainvapaa. Niin toi, päätimme siinä sitten, että lähdemme käymään Porissa. Vähän sillai iltahämäryyksissä ja mä yritän löytää siis krapaa täältä just parhaillaan. Älä nyt saa kartta leikkinä mun krapoillani. Oi murmelin perse sentään, mihin perseeseen ne on pistänyt? Täällä on jossain ollut krapa, jossa mä en nyt etsiä. Tuolla on joku harjantynkä. Onko siellä tai semmoista? Yes, on. Hyvä. Niin, lähdimme sitten emännän kanssa tossa, kun olimme kuvanneet vähän marjoa. Me saatiin eräs tilaaja kautta innokas liven seuraaja lahjoittanut, vaan lainasi meille Super Mario Deluxen tuohon Switchillä. Teimme siitä sitten taas semmosen aviomiesvaimo pelihetken. Ja toi. Jonka päätteeksi, kun oltiin noin tunnin verran tehty matskua, niin sitten päätettiin, että hei, lähdetään Poriin käymään. Ihan siis, koska miksei. Ja tämän takia mä kysyin, että onko alue teille tuttu. Me ajateltiin lähteä tätä Panelian federaatiosta ajamaan tonne. Vähän täytyy hieroa, että saadaan ikkuna auki. Niin toi Porin maahan, jossa kukaan ei osaa ajaa ja vilkut on vaan höpöille. Ja toi. No, me siinä sitten, kun me tykätään ajaa kaikki pieniä sivuteita, niin päätettiin siinä, kun mentiin Nakkilan tietä Pyssykankaalle päin, jos mä nyt oikein tiennimen osaan sanoa. Ja toi Pyssykankaan jälle, ei Pyssykankaalle, kun saatana Hormistoon, vitun idiootti. Hormistoon päin mentiin ja sitä Hormiston läpitte, kun mentiin talouskaupan ohitte, niin siitä tulee Huruntie. Me ollaan aina käytetty sitä Huruntietä siitä, kun se on semmoinen kiva pieni sivutie. Niin päätettiin, että mennään jotenkin siitä Huruntieltä. Ja toi. No, Huruntiellä ei ollut minkäännäköistä hiekkaa. Ei kirjaimellisesti yhtään mitään. No, se on semmoinen kapea tie. Ja mä ajattelin, että no en mä voisin alkupäässä kääntää. Ja sit kun se oli niin huonon näköisiä kaikki ne kohdat, missä mä olisin voinut kääntää, niin mä tein semmoisen lyhyen arvion, että matusvare ei heitä Toyotaansa siinä ympäri pikoso jää. Joten mä sitten kaikessa teortollinen vähän aikaa vinossa. Joten mä kaikessa viisaudessani ajattelin, että tuo mä jatkan loppuun saakka. Et ihan varovasti, kello on niin paljon, se oli varmaan 7:30, niin kello on sen verran paljon, että tuo, missä mä oltaan vähän nyt kohtaa, niin sen verran lähellä 7:30, että tuo, ei sä tuu ketään, ja liikenne on sen verran pientä, et mä ajan semmoista saatellaan vittu vaikka tyhjä käyntiä, pääseekö ei liuut mihinkään, ja se oli tosiaan semmoista, että Toyota ei oikein tykännyt pysyä tiellä. Ei niinku ei alkuunkaan. Ja tuo. No, ei mitään.
me mentiin ja liuuttiin siellä. Aha, mulla on... Helvetti, mulla on ilmeisesti vähän käsijaltu, vähän oli jumiffa. Niin tuo pikkuhiljaa kato pudottelin siinä tietä pitkin ja sit mä näen, että sieltä tulee Volvo. Ja tää ei siis aiheuttanut, se Volvo ei aiheuttanut mitään vaaratilannetta. Hän tuli sieltä ihan normaalisti. Ja toi, no mä ajattelin, että mä rupeen hiljentää jo, niinku sanotaan noin 500 metriä ennen kuin se auto tulee sieltä. Ihan siis, koska se tie oli todella huono kuntoinen. Ja mä painoin kevyesti jarrua. Ja sitten seurasimme emännän kanssa, kun ei mitään enää voitu tehdä. Niin seurasimme sitten vaan, kun tuo Toyota slaidasi itsensä sinne ojan pohjalle. Multa putos kaksi rengasta ojaa. Siinä oli niin floskaa, että se liuku kirjaimesti siellä, kun tie päättyi, siellä tien reunaasta meni siitä floskasta, niin vaan liukusin sinne ja pysähtyi siihen. No, mä tietysti kokeilin kaikessa viisaudessa, niin pääsis mä sieltä ylös. Sillä ei painoin kerran kausuttaisi, että ei mitään turha luulokaa, vittu ei renkaa piri yhtään. Tie on aivan peiliä. No, mä nousin sitä autosta ylös sinne pilkkopimeeseen ja mietin, että mitäs vittua mä nyt teen. No, tietysti koska me asumme tällä maalla, niin totta kai toinen auttaa toinen toista. Ainakin minä, jos joku tulee pyytää apua, niin kyllä minä menen auttamaan. Mä muista ihmisistä tiedä tietenkään, mutta minä ainakin autan kanssaväestöä. Ja tuo. No. Mä kävelin siihen ensimmäiselle torpalle, joka oli aivan pimeä. Ja koputin oveen, sillai ensin vähän hiljaa mielestäni ja sitten vähän tukevammin. Ja toi, no ei sieltä kukaan vastannut eikä mitään, kello oli sen verran paljon, että varmaan nukkuivat tai jotain, en tiedä. No sit mä sipsuttelin, sit kirjaimisesti sipsuttelin, koska se, mä en voinut ottaa yhtäkään isompaa askelta, koska mulla oli paljasjalkakengät jalassa, mulla ei ollut sukkia, koska mä en ollut varautunut siihen, tyhmä minä, että mä käyn 8 aikaa yöllä nakkilassa jossain ojassa. No, mä sipsuttelin mun paljasjalkakenkieni kanssa sit tuo. Sitä pitkään mä voin sanoa, että mulla vähän kesti. Mä yritin soittaa yhdellä kaverille. Ja toi, no eihän se vastannut, kun se piti jotain satana maratonipuhelua tietysti just sillä hetkellä kerrankin, kun mä soitan. Ja toi, mulla urmus palaa siinä hermot lähinnä siihen, kun mä sipsutin siellä pimeässä. Mä koko ajan yritin olla, että mä kaadu. Koska mulla on ollut polvi vähän vitu huonossa kunnossa, vanha sotavamma. Ja mä vaan toivoin, että mä nyt uudelleen satana rikoin jotain. Niin sieltä tulee auto vastaan, ja tää on vähän kapeempi kohta. Päästetään se sieltä eka. Tulee nyt sieltä. Niin tuo... No, ei mitään. Minä sitten kuulkaa. Tuleeks sä sieltä? Tule. Älä nyt siihen veviin. Ai sä verit siihen? Okei, no kiitos sulle. Ja toi, no mä hävetin syvennykseen. Mä tein tilaa taas tällainen 300 metriä ennen mutkaa. No niin, no hyvä juttu. Taas semmonen tie tässä aika harvemmin, kukaan tulee mua vastaan, täytyy sanoa. Niin tuo... Sipsutin varmaan, mulla meni, se on varmaan vartin verran, kun mä sipsutin sen satana talon pihasta ja auton viereen. Ja... Sitten ei mitään, mä lähdin sipsuttaa sit seuraavalla talolla. Mihin oli kanssa tähän matkaan? No mä sipsutin, mä olin ihan hengässä, mä menin sellainen... Tossuinen kanssa sinne ja meni koputtamaan ja siellä oli valo päälle. Kuka ei tullut avaamaan, ensin mä koputin toisen kerran ja no sieltä tuli joku vanhempi isäntä ja sanoi, että olisi sinun ovikellokin tietenkin ollut ja mä sanoin, että en mä viittinyt. Ja en viittinyt tosiaan sen takia, että painaa ovikelloa, kun sekin hänenkin ovikellonsa oli todella äänekäs. Niin en viittinyt sen takia, kun tuo, mulla on tämmönen mä en vitti soittaa ihmisten ovikelloa, varsinkin jos mä joudun hakemaan jotain apua tai jotain saa tällä yö myöhään. Mä en vitti sen takia, jos sä tulee lapsia, etten mä herätä niitä. Ja mä ajattelin, että se koputtaminen on semmonen universaalinen varovasti. Ja mäkin siinä sit olin, mä otin hattua pois päästä ja pyysin anteeksi, että tähän kelloaikaan selitän, mulla jäi auto meni ojaa siinä. Ja no hän sitä sitten mietti, että pääseekö hänet, kun on niin liukas, pitääkö raktorin renkaat. Ja toi. Ei mitään, hän tuli siihen sit raktorin kanssa. Ja jumalauta se suti. Enkä yhtään ihmettä, se oli meidän aivan peilissä koko huruntie. Ja toi, hän tuli siihen. Ja ei mitään, hienosti siitä sit saatiin
Toyota loppupeleissä sitten kyllähän, täytyy sanoa, että hienosti niinkin kapealla tiellä hän sai traktorinsa siitä auton ja auton välistä sinne etiäpäin ja tälläin näin. Ja tuo. Saatiin auto siitä irti ja me hipsuteltiin sitten sen jälkeen, kun saatiin se sieltä ylös, niin hipsuteltiin se. Mä ajoin tyhjäkäynnillä koko matkan sen tien toiseen päähän. Se toisessa päässä on jumalaton alamäki. Vaimo ei yleensäkään pelkää auton kyydissä, mutta siinä kohtaa hän pelkäs. Jyrkkä alamäki ja tie aivan peiliä, meillä kitkat. Mutta ei mitään, mä tulin ihan tyhjäkäyntiin siihen mäen päälle, jarrutin siihen. Sitten mä päästin vaan auton, sillä mä pidin hiukan jarrua, päästin ihan siis vapaalla, niin tiputtelin pikkuhiljaa se siihen alas. Ja mä voin sanoa, että se oli yksi pidempiä Porin reissuja, mitä mä olen ikinäkään ajanut. Malauta. Mut kyllä se oli sit taas seikkailu sinänsä taas. Mut täytyy sanoa, että kyllä mä kiitän, kysyin hänen nimeä, en mainitse sitä tässä, mutta kiitän kyllä tätä nakkilalaista todella paljon tästä avusta. Et mun uskoni ihmiskuntaa kohtaan taas palautui vähän, että se on ihan helvetin hyvä, että me autetaan täällä silti toinen toisiimme vielä. Et tällä se kuuluisi olla aina, että naapurit auttaa toinen toisiaan pahoissa tilanteissa. Et mä tiedän sellaisia ihmisiä, ketkä ei kyllä auta edes saatana pahaa pahuutta, jos niin voi sanoa. Mutta tämmönen on niinku aina lämmittää mieltä. Mä jätin hänelle puhelinnumeron ja sanoin, että jos hänelle tulee esimerkiksi tietokoneen kanssa jotain ongelmia, niin hän voi soittaa mulle. Minä autan kyllä. Et, ja mainitsin siinä kaikkea muutakin, mitä mä osaan korjata ja niin edelleen ja tällä ja näin. Ja ajattelin, että jos hänelle tulee ongelmia, niin minä autan kyllä aivan sikaa varmasti. Ihan tästä hyvästä, että kysyin alun perin kyllä häneltä tilinumeroa, että haluuko hän jotain vyffeä tästä hyvästä, kun hän viitti siihen aikaan tuon traktorin kanssa nyppimään mun Avensista, niin sieltä saatana ylös, mutta ei hän oli reilu mies. Joten mikäli, jos näet tämän, tunnistat minun karvanaamani, niin kiitoksia. Mutta nyt mä meen hakemaan lammelaista vähän makkaraa. Niin, ja nuudeleita. Mun tekee mieli hitosti nuudeleita ja makkaraa. Makkaraa airfryeri ja nuudeleita hautumaan. Nom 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 nom. Kuule saatana voittajien aamiainen. Joo, mutta tää oli tämmönen malalu matusvare. Tää on ollut V-Logi. Tullaan näkemään tulevissa jaksoissa. Se on moro!